Wow, siis niinku 1000 tilaajaa, eli niinku ykkösen perässä on niinku 3 nollaa, eli 1 0 0 0, eli puhutaan nelinumeroisesta luvusta. Siis herra jumala, siis 1000 tilaajaa, mä sekoon, siis niinku oikeesti 1000 tilaa! Joo, nyt se tonni on sitten oikeesti täynnä, ja niinku ei vaan niinku voi oikeasti käsittää, ei oikein löydy sanoja vieläkään, siis niinku oikeasti iso kiitos ihan jokaiselle, joka näitä mun videoita katsoo ja on myös tilannut mun kanavan, te olette mahdollistanut tämän mulle, siis niinku iso kiitos ja myös iso respect teille kaikille. Tää tonni oli mulle semmoinen niinku tavoite, niinku semmoinen iso tavoite, minkä mä niinku halusin saavuttaa, ja mä myös tiesin ja mä myös puskin itteni eteenpäin siinä, että mä kyllä tiedän, että mä kyllä saan tämän 1000 tilaajaa täyteen, vaikka nyt puhutaan vain 1000 tilaajasta, mutta mulle tää on oikeasti aika iso juttu. Ja siitä myös iso kiitos teille kaikille katsojille. Ja toisaalta nythän mulla on jo 1,02 tuhatta tilaajaa, niin kuin tuolla YouTuben, tai tuossa mun YouTube-kanavan alla lukee, niin tässä ollaan ihan some-superstaroja. No ei oikeesti, mutta joo, siis oikeesti iso kiitos kaikille, ketkä on tilannut mun kanavan. Te ootte ihan besti, niin kuin tää merkkaa mulle aivan mielettömästi. Ja on myös ylpeä siitä, että on niinku saavuttanut 1000 tilaajaa tämmöisellä täysin omatekemällä jutulla. Ja mä tarkoitan nyt siis sitä, että noin 3,5 vuotta sitten, kun mä aloin näitä videoita tekemään, niin Suomessa kukaan muu ei tehnyt tämän kaltaista sisältöä. Et mä olin nähnyt näitä videoita niinku Jenkeissä tai Amerikassa tai englannin kielellä, niin mä halusin tavallaan tehdä samanlaisia videoita, mutta niinku suomen kielellä. Ja mä oon tietääkseni nyt se ihan ensimmäinen ja se OG-tubettaja, joka tämän kaltaiset videot on tuonut aikanaan Suomeen. Saa tietenkin korjata, jos mä oon väärässä. Mä haluan myös tsempata ja rohkaista kaikkea siitä, että jos teillä on oikeasti joku unelma, mitä te haluatte tehdä, niin tehkää ihan rohkeasti, älkääkä välittäkö mitä muut sanoo, koska ne ei vittu tiedä sun asioista paremmin kuin sinä itse. Jos mäkin oon saanut tämän YouTube-kanavan ihan legitiksi YouTube-kanavaksi, niin, ja saavuttanut tavallaan sillä osa mun unelmista, että mä oon niinku saanut tästä niinku YouTube-kanavan ja mä oon saanut 1000 tilaajaa täyteen, niin miksi kukaan muu ei pystyisi niinku saavuttaa omia unelmia? Jos mä pystyn, niin ihan varmasti kaikki muutkin pystyy. Moni ei varmaan edes tiedä, mutta mä oon tehnyt mun ensimmäisiä YouTube-videoita jo 10 vuotta sitten, kun mä oon ollut 10-vuotias, eli vuonna 2016. Nyt mä oon siis 20-vuotias. Ja silloin koulussa niille mun videoille vähän naureskeltiin, ja mua pidettiin vähän semmosena meemiäijänä, kun mä tein niitä YouTube-videoita. Ei se silloin kivalta tuntunut tietenkään, mutta toisaalta oon myös ylpeä siitä, että mä en oo ikinä antanut silleen niinku niiden naureskelijoiden tai niinku epäilijöiden tavallaan vaikuttaa ikinä tähän hommaan, että mä oon aina vaan jatkanut eteenpäin ja niinku vaan kelannut sitä, että niinku mistä mä itse tykkään, niin se on se, millä mennään eteenpäin, ja niinku, se on myös tuonut mut tähän pisteeseen, että mä en oo antanut niinku vaikuttaa, tai niiden niinku, muiden mielipiteiden vaikuttaa muuhun, vaan ainoastaan se, millä on ollut väliä, on mun oma mielipide, ja mä toivon, että tosi moni myös saa tästä kiinni, että niinku, älkää niinku, antako muiden mielipiteiden niinku, vaikuttaa teidän tekemiseen, vaan keskittykää vaan siihen, mistä te itse tykkäätte, ja keskittykää myös vaan siihen teidän omaan mielipiteeseen, koska vaan sillä on väliä. Mutta anyways, mä ajattelin tehdä 1000 tilaajan spesiaaliksi Q&A-videon, eli nyt kaikki kysymykset, joita haluatte kysyä multa, niin laittakaa tämän videon kommentteihin. Ja tuun varmaan myös luomaan jonkinnäköisen YouTube-postauksen tästä, että sinnekin voi laittaa kysymyksiä, jos tulee mieleen. Mutta mä ajattelin tehdä nyt Q&A-videon 1000 tilaajan spesiaaliksi, ja mä oon niinku pitkään halunnut tämän tehdä, ja nyt mä veikkaan, että nyt mulla on tarpeeksi iso yleisö siihen, että mä saan jonkinnäköisen Q&A-videon aikaan. Et niinku, laittakaa kysymyksiä tuohon kommentteihin, mitä haluatte kysyä multa tuossa Q&A-videossa. Ei oikeastaan väliä, mitä aiotte kysyä. Toki muistakaa, että jotenkin järki päässä, ei kysytä mitään hävyttömyyksiä, mutta kuitenkin pistäkää ihmeessä kysymyksiä tuonne kommenttiboksiin, niin mä valitsen sieltä sitten hyviä kysymyksiä siihen mun Q&A-videoon. Loppuun vielä mä haluan sanoa iso kiitos ja iso respect kaikille, ketkä katsoo mun videoita, ketkä on tilannut mun kanavan ja ketkä supporttaa ja laittaa positiivista kommenttia mun videoihin. Te ootte ihan best. Ja ilman teitä ei olisi myöskään mua tai tätä koko kanavaa tai 1000 tilaajaa, eli isoin kiitos menee teille ja iso respect myös teille kaikille. Te ootte ihan best. Joo, tää video oli vähän lyhyempi video, mutta mä halusin tehdä tämän videon teille, koska te ootte tämän ansainnut tämmöisen kiitosvideon tästä 1000 tilaajasta. Mulla ei oikeastaan muuta, mun nimi on Saro, me nähdään sitten taas ensi videon parissa, ja se on mun puolesta morjes!